Ja jostain syystä mun yhteenvetovideo, mitä tein, meni mönkään. Eli mä oon näköjään puhunut vaan ihan ilman. Eli äskeisen tuon 4 halkaisukirveen vertailussa siis ollut toi tämä Gränsforsen iso halkaisukirves, Arvikan 1,5-kiloinen kaatokirves ja sitten tuossa on toi Hultan halkaisuleka ja sitten Bilnesin teho. No kyllähän toi Hultan leka oli ylivoimainen. Täytyy sanoa, että kyllä se on siihen halkaisuun tehty ja on aivan loistava peli. Sinne näyttää vähän sitä sitkeetäkin ja oksaa täynnä oleva märkää puuta, niin läpi menee. Teho oli ehkä pienoinen pettymys. Mä luulen, että mä oon jotenkin, onko mä vähän sen ton varren sovitus siihen ei ole ihan täydellinen, koska se tuntuu, että se ei ole ihan tasapainossa. Pitäisikö se olla vähän enemmän nokallaan myöskin se terä. Tuossa sitten toi halkaisukirves Gränsfors, mitä pidetään erittäin kovana. Täytyy sanoa, että kyllä sekin ihan jees, mutta halkaisuvoimassa sanoisin, että teho ja toi Hulta oli edelleenkin paremmat. Ja no, niin kuin odotinkin, niin ei toi Arvika nyt ihan pärjää noilla halkaisukirveillä tuossa halkaisussa. Vaikka hyvin tollakin, varsinkin jos on joku 3-3 pölli, niin kun tyhjää vaan menee. Ja puhumattakaan sitä, että se olisi tuore tai jääkylmä. Mutta tämmönen. Ehkä seuraavaksi sitten jossain vaiheessa tehdään muita vertailuja.